No nyt mä sitten mun pyörän, tässä on vaihteita 4. Tahat sä ne tästä. Ja nyt se vaihe on se, mitä on taitista hyvin ja mitä voi täyttää ylimääräistä. Sitten on toi, jos näet mä. No, näet sä? Sitten mä painan tosta, niin ne toi. Sitten mun pinnat. Sitten löytyy tetsioja ja noita. Ja mä laitan teet tuvaamaan tänne. Sitten mä vaan otan tetsioista. Nyt kun mä painan tosta tasilla. Ja vähän pyörkelää. Näin. Lähin mä se vielä ajamassa. Niin näet sä? Nyt se on siirtynyt tuota ketjuun. Ketju on siirtynyt, tuli tässä nyt siirtynyt tuohon. Mä tuvailen vähän tuota tuon ajan pyörällä. Mediassa terve, terve tämmöstä MyWeet-videolla tasoittaa, että minun viittoa, eli tuvaanitu mun viittoa pittipäivinä. Ja mä ajattelin, että mä teen vappussa videon, tuossa tulee antaa ensi viitoa, että vappu, oli se perjantai vappu aatto, eli perjantaina, niin mä ajattelin, että mä teen vappuvideon, mutta nyt kun mä teen MyWeet-videon, niin se tarkoittaa sitä, että MyWeet-video on myös vappuna. Ja mä lähden siis tonne Lappiin lentokoneella. Tai etänä me lähdetään Tammisaaleen autolla, mutta lähdetään Lappiin siis lentokoneella. En itse mennyt Lappiin siis lentokoneella, mutta olen mennyt Lappiin junalla tai autolla. Ja me mennään, jos on auti, niin Norjan rajalle. Lappi ja Norjan raja. Voi olla, että vaan vähän Norjasta. Ja se automatta, me tuotetaan auto sieltä. Autolla mennään, se automatta siitä on kiva. Niin me tuvaan siitä vähän videoa. Ehkä iltapäivit liveen ja sitten vielä vähän otan valot vielä siitä. Mutta pidemmittä puhetta. Mä näytin äsken tossa, siis mä otin sen pois siitä ja mä leittasin sen niin edelleen. Ja no, esimerkiksi myös näytin sitä. Mä otin vielä tosi. Tein äsken pienen sellaisen brunssiaamupalmiin. Tuli tananmunaa, papuja, betonia, leipää, juustoa, täytteitä. Ja niin mä sanon, että mun päässä on ilmatte hyvin. On, siis tätä taitti on tunnossa. Lähden tonne päin pyöräilee juntumattaan ja sen jälkeen me ehkä pelaa tällä videolla. Ja vappuna ehkä mennään paljon. Mutta katsotaan, mä ehkä en ottaa kameraa, mutta mä tuvaan tässä. Mä ajan vähän sen, että mennään videopariin. Hyvää vappua vaan taitella. Mulla oli tuossa vappujuhlat. Ei mitään semmoset tummoset, mutta syötiin tätä saattia ja limuutteja ja tää huomenna ne mun tummisi täällä ja sille tylää, niin mä en siellä huomenna tuo mitään, mitä saa sen tänään juttu. Tässä videossa tänään mä nyt tänne teille kilpapalloja vähän tein ja sitten puolella selvettiin ne. Mä voin näyttää, itseasiassa tuolla on noin mun. Mä olisin noin ottanut irti tuolta. Itseasiassa näytän teille ne. Siinä on ne juuri. Siinä. Mä voisin näyttää. No, tässä on ilmapalloja. Ne on niinku tuolla kiinni. Nyt aloitetaan. Just näin.
Ja mä laitan ne, että niitä tulee roittumaan, niin... Tai no joo. Mutta muuten tämä on hyvä pyörä.